Tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Tehdään tämmönen niinkö oikeitten tubettajien aloitusta. Oi. Tää on tota pieni lauantai. Onhan se, joskus on kolmas työvuoro. Joo. Ja puhelin näyttää, että ei oo minkäännäköistä signaalia. Tämä on semmonen Jumalan selän tausta kyllä. Ei varmaan tuota pelittele puhelin. Ei enää peli. Kuten kuvasta näkyy, niin tuota kontorta. Nyt on taas joku jalaka ilmassa. Ei toinen jalaka lonksuttaa. Kontortaahan sitä pitäisi yrittää selvitellä kyyt, niin katsotaan kuinka pitkään tätä ilikiä kuolla. Ennen kuin menee K18. No heti ihan se meni toisella kohdallisella, meinasi lipsahtaa. Minä muistanut tuota. Tässä on nyt tuota. Vaar. Puhelin ilmoitti, että tuota, no ei nyt se jää nollaan. Näitä tuliko se viesti? Nyt. Niin ylikuormavaaraa ei ole. Näistä mitä minä olisin maanantai-iltana saan 50 300 ja eilen oliko se 48 tonnia, mitä se on. Minkä mä näitä hyvää syytämälläkään kyytiin laittaa, kun tuota äkkiä saat näillä puilla niin 5 tonnia tuota hävitä kuormapainossa, niin sehän on. Sen verran sitä jäävi mehtään puuta. Niin se on sama hieroa näitä vaikka vähän ajan kanssa. Ajan kans kyytti. Vaikka tästä ei ku 100 kilometriä matka, mutta silti. Ja niille, jotka puuta ajaa ja muuta, niin kontortahan on niinkö havupuut. Onko tämä vähän semmonen niinkö, minä tiedän onko tämä mikään riste, että se on mikään tämä, mutta tämähän näyttää niinkö pinnasta kuuselle ja sitten havunneoloselta niinkö mäntyos. Onko tässä tien toisella puolella, eikö se mahtaa olla kuusikkoa tässä? Niin se on, se ei siinä oo. Tuossahan on oksa, missä on oksanpätkä, missä on havunneolossa. Oi! Puristin liikkaa. Tää on tuo pitempäin kuin männys. Enempi niinku lehtikuusen. Lehtikuusen tuota neolasta. Tuosta pitkä. Joo. En ole niin tarkoin perehtynyt niihin kasvuikiin aikoihin ikään, että tuota. Mut
mutta sehän on nopeasti kasvava. Nopeasti kasvava puulaji. En tiedä kuin paljon nopeammin kuin esimerkiksi joku mänty tai kuusi. Kyllä se nopeampi kierto sillä on. Ja sen näkee kyllä tuosta rakenteesta, kun tuosta leikkuupinnasta, niin se on melko hapras tuo puu. Talvella painaa kuin synti ja jääpuu aika ja kesällä se ajokone kyyvissä kuivuu. Perästä kun ajetaan. Ja talvella liukkaata kuin perkele. Jäätyy tuo pinta. No ei aina, mutta tuota. Sittenhän nämä on tämmösiä kuminaahamaisia laittaa kyykkiin. Sitten saa melkein yksitellen tuota laitetta. Eikä tarvi kummosesti puristella jotta lapusta, niin se on varmasti poikki. Ei nämä kuitenkaan ihan niin isoita hapraata ole, kun käähän se oli vuosi 2005. Oliko 2006 talaa, niin Taivalkoskella ajettiin metsähallituksen Savotalta, niin hakkasivat pois siemenpuita, ne oli jostain etelästä tuotuja ne männysiemenet. Istutusmehto, niin sehän ei ollut, oliko se 20 vuoden ikäistä, mitä se oli se puu. Ei ikinä ole niin haurasta puuta ollut, kun se on. Se oli se mänty semmoista, että kun se kasvoi siinä, niin oli semmoiselle vähän semmoinen, koska niitä niittyä, mitä se oli. Ei se mahtanut ihan normaalia mehtää, vaan se on vanha pellon niittyä ollut, mitä se oli. Sinne istutettu sitä. Nehän oli tuuheita tyveistä, että hän moto on meinannut saada kouralla kiinni siltä. Niin oli oksasi. Maata myy maasta asti lähti oksat. Ne oli semmosia tosiaan, että kun melkein, että kun umpihankkeen puotit tuota puun, niin se meni kolmeen osaa sillä pätkä. Muistaakseni vielä mehtäkonekoulun vasten Savolta. Mehtäkonekoulun porukka hakkasi oppilas hakkuu. Ei se iso palanen ollut, mutta oli kuitenkin joku vuoro. Että mulla tuo väärin päin tuo kohdalle, niin kun meni niin pystyy. Eikö se oo tuota, minä en oo ikinä niihin istutun hommiin perehtynyt, kun ei. Yritä välttää niitä viimeiseen hengenvettoon asti sitä metän istuttamishommaa, niin en oo niihin isommin perehtynyt, mutta eikö ne pidä aika tarkoitus, että ne sijaintitiedot ilmoittaa, jos niinkö käpyjä kerää tuonne Karistamolle, niin olla hyvin niin koordinaatit ja tiedot, että mistä ne on otettu. Lähinnä se korkeus on se vissiin on se ratkaisevin tekijä siinä. Etelän puut niin kasvaa samalla lailla täällä meilläpä. Tai etelästä tuovut siemenet.
on tämä puu tässä. Tämä kontorta kun on semmoista, se ei oikeastaan niinku millään lailla tasalaatusta tässä. Jokainen puu on kiero eri lailla, niin ei oo. Ja sitten aivan pirusti noita haarikkaa. Tämä on vähän kauan. Ja sitten kun niitä ei pysty oikein tassaamaan, kun on niin pirun kuivi. Uskalla oikein lyyvää, jos ei luista niinkö tuossakin. Pienellä kaarollisella ja iso, oho, kuten kuulitta, niin ei kestä paljon loppaa ottaa kiinni, niin ora saattaa pois. Pienillä kaarollisilla ja isosti aakasta leukoja, niin sillä ei joten onnistuu koko loukkaaminen, ei silloinkaan ihan suippaa. Onhan tämä aika yleinen tämä sillä niin kuin puulajina on, mutta on, että nehän on näitä laittaneet kasvamaan vähän joka puolet. Tämä on kans koivujen ohella kans semmonen puulaji, että omaa kädenjälki näkyy kyllä kuormassa. Voi sanoa, että ihan varmasti. Alkaa asettelemaan jo vähän niinku kolopuita. Sikäli mikäli jos onnistuu. Mutkapuuta siitä varmaan. Onko se tuo etulanta pikkuisen alemmana? Minnehän päin mulle näyttää tämä kamera. Tullut tarkistettua tuossa. Tää siellä vetää muutama semmonen kunnollinen suora. Ihan vaan täyden näköiseksi. Hop, eläpä sinä tipuksi. No nyt se tipahti. Liian tuota. Raakalaisesti käätin tätä vinssiä. Saanko ne tuonne pysyy? Siinä olisi kyllä hyvä paikka, kun ne saisi siinä. Taas on mulla sillä alitus on tuossa Moorijärvessä, niin ei kestä laittaa tuota
laittaa tuota harjakuormia, kun se menee jo muutenkin tuota siltaa myöten siitä tasatappikuormaa. En halua liittyä siihen kerhoon, että jolta tippuu se yksi puu takanipun päältä tälle tielle. Vielä sopii semmonen sievä, oikein teräväkärkinen lapus siihen. Mistä me otetaan semmonen? Tehdään oikein sen näköinen kuorma, niin kuin ajattaisin kuin baari ohi. Tai ilikiässä ajaa baari ohi. Se on tietenkin niin kuin haarapuuta. Niinpä tieten, mikä vaan on kaksi haarapuuta. Ei se hirveetä tarvittu. Tarkemmaksi tämä nosturi nyt, kun laitoin sitä moottoriöljyä. Tämä on aivan äly. Tämä on kyllä aivan mieletön nyt lasta. Tuo pätkä ei haittaa mitään. Kestääkö se tuolla, että sen tietysti tippuu tuon minun äskeinen kiila. Pannaanpa välillä vaakanappeihin painetaan. Noita yksittäisiä puita, kun tuossa on nostellut, niin se ei tule aina kaikkia laadeltua. Täällä on kato heti on YouTube-kommentti. Minä vaan eri suuntaan. Katsotaan mitä sillä on tullut. Pikkusen herkällä on kyllä tuo tahrapainoa. No, katsotaan. Pikkusen liikaa, niin 30 kiloa heti näin. Siinäkin on 4 puuta ja onko ne kaikki? Onko se tuo reunimainen? Onhan. 4 puuta ja kaikki on haarikka. Sen takia justiinsa näin vähillä puilla niin tehdä pohjalliset. Tämä saattaa olla minkälaisia vaan. Tämäkin esimerkiksi. Niin tämä on ihan joka suuntaan tie. Näin joku pätkä jäi. No mennään tuonne reunaan. Tätä tulee päältä vähän alemmasta. Torstaina
torstaina tuota Suomi-Ruotsi-peli, tai nyt varmaan kun tämä video tulee ulos, niin oli Suomi-Ruotsi-peli. Vaikea sanoa, että miten on käynyt. Jos osasin sanoa nyt, niin mä tekisin saman tien tulosveikkaa. Mistä kohtaa tätä saisi kiinni? Miten ne oikein onnistuu ajamaan niin tyveet sammaa? Se on ihan järkiä on niin tyveet sammaa sun. Ja tuore on vielä tuota parsiakkoa. Ei nyt ei mennyt sinne päin. Tämä pitää kyllä aika lähteä jo kahvitauolle, eikä tässä ole jo yhden. Ei, no pitääkö ne vielä maassa käyttää kaiken hyvää lisää? Miksi se tuo yksi tuolta saatana aina kääntyy? Ihme pätiinkä. Sitten kun ne on aina väärinpäin. Aina nyt teillä. No. Tätä pätkiä on täällä vaikka kuin maho. Toiseksi viimeinen tuota yövuo. Kyllä piti tänne ja ottaa reilu tunnin päivä unettussa, kun se ei. Ei sitä vaan jää, vaikka yhteen, minne mennä. Lopulle 11 asti nukkui. Sieltä lyö yksi tuota pänkkänä sisempää. Joo, ei nämä on nämä. Yövuoro nyt on sikäli mieltä. Paljon ei sitä enää haukotuta yövuorossa kohon. Niin. Erilailla sitä jaksaa nyt, kun on valossa, mutta kyllä se kyllä se vain vasta. Se on pakko painaa Audi ottaa remontin tekoa.
ei kestä tuota löysää. Niin on nyt itse yövuorossa parempi liksahia se on. Liksatta siinä mielessä. Onhan se parempi. Näinpä ne hirveen tivisuva saakka ihan. Sinne pirun mutkaisia nuo puut. No, kun ne ei pikku liikulla, niin kun se ei lii yhtä huilla tuo koura tuolla. Puissa, kun se pitää tuota kunnon miesmäisiä liikkeitä tehdä. Täällä jossain harvennusrankapinossa, niin pikkusen kun yrität taitolla työntää, no, niin sehän luistaa koira. Tässä kun työnnät, niin se tarttuu tuon leukan noihin puihin, niin kallistuu vain tuo koura. Tämä on viime yönä kävin hakkeen tässä kuorma siitä. Valtatien varresta sit aion takkai. Tänään en mene siihen, kun näppäilen, että ne jyrsii sitä asfalttia siinä. Ei ne loosilla, niin ne on. Tiedän miten ne on ne liikennejärjestelyt siinä, kun se on vaijeriaita, niin sinnehän ei välttämättä edes pääse, jos se jyrsin kone osattumoisi. Se on aika olleen ja eilen viime yönä niin aika lähellä siinä. Niitä huudeja. Niin, minä että siitä menee eri paikkaa sitten, niin se oli yksi tie oli niin vapauttaa, niin ei sitä kyllä vissiin ole pois lähtenyt, mutta 12 tonnin tie se on, mutta tuota, oli lupaa mennä sieltä hakemaan, niin menen sieltä nyt hakemaan, kun on kuivaa kerran. Se oli vissiin jäänyt kesken silloin, kun kelirikko alkoi. Sääsken eilen tästä otin kuorman, niin tuota, tämä on ihan mahdoton sääskiä tässä, vaan nyt tuota ei tullu olemaan. Piti mennä ojan ovi kiinni ja tuon puhallin päälle, kun tuota, se jäi pörräämään tähän hyttiin, että ne ei ihan naammaan tuota. Tartu perun 30 sentin lumpeita tuossakin on muuta tyhjää tänne valliin laittaa, kun nakkelee tuon mehtä.
jossa tehtaalla, niin purkukone ottaa, niin se tuolta mulla jahtaa ja se on joku ilmanilma on poikki. Tuolla etelässä kanssa sitä ajettiin sitä kontorttaa, silloin minä muistelin. Olen minä varmaan joudin kuvakolloa sillä lailla, että takavilla se kuvaa tuolta. Se oli semmoista, se oli niinku harvennuspuu, samaan paksusta semmoista ruikulaa oli. No. Ruikula ei ole pitkää kuin viru. Ja laittaa tuonne. Kuvaa jos minä muistan. Muistan. No vähän tähän niin editoijassa sitten, kun pitäisi lisätä noita kuvia, niin saattaa joskus mennäkin, että tuota melkein, että alan laittaa pakkaamaan sitä videoa ja sitten hoksin, että pirusin jää, minähän sanon, että minä vaan laitan tuohon kuvia tuota johon niin asiaan liittyen, niin se on aloitettava tuota niitä laittelemaan. Vaan aika hyvin nämä kyllä tulee aina silloin kuunneltua läpi nämä. Filmit kyllä suunnilleen muistaa, että mitä sitä on höpöttänyt näissä videossa. Niin näin hyppää aina 30 sekunnin. Tai se, niin se aina se editointi-ikkuna siinä, niin se on mulla semmoinen kuvaa suhteen, että siinä näkyy niin 30 sekuntia kerralla, niin ala on pitänyt. Niin hyppinyt aina sen ruuvun aina ja sitten muistan, että tuossahan minä taasin sitä ja sitä sanoa, niin sitten alkaa siitä kahtelemaan taaksepäin. Muistaa sitten näitä just sen se on tullut säälemään jotta. Pohjalliseksi suoria ja huoletto. Jaha, siinäkö oli joku haar, niin mä tiedän. Kuorapuu oli siinä. Kyllä voimme sanoa, että on ollut kyllä hyvä puu ajo kelirikko, kun ihan saanut tuota full fartti ollut meillä kyllä puu ajossa. Ei ole ollut sitä että tarvinnut kytätä, että tuleeko heti jos äsken. Että tuleeko ne tuota tien laittaa puutetta saavi yhden kuorman edes kerätä. Kyllä on ihan saanut aijaksi. Täyttää häkä. On niinku ollut mitään auto tai yrittäjä kohtaan tai rajoituksia sillä, että kuinka monta kuormaa saatte ajaa. Ja sitten se tuntirajoitushommaa, että ajetaan vain se 40 tuntia. Kyllä on saanut ajaa ja saa ajaa niin vielä enempikin, jos kehtaa. Kyllä
joka se 50 tuntia se reilu ajaa viikko. Piissa. Noin, ei aleta enempää laittamaan. Mä kohta sitten niin tota pyöreä, että sovin mistä sillä alta kulkemaan sen kanssa. No. Kunnolla ensin ylöspäin tästä tulee tuolla. Semmotti, minäpä nostelen loppuun tämän kuorman. Sinnepä ne jää kontorta tuota tehtahalle. Pihalle. Ränni oli kiinni, kun oli tuota. Mikäli homma ollu, näkyy tehtaan miehet puita sieltä irrottelemaan ketjujen välistä. Pitäisikö se tuosta oikasta? Kun siitä katsoi vissiin pitää mennäkin. ST Labtrask, eli Stora Labtrask. Niitä on Ruotsia on lyhenteiden ykkönen. Joka paikassa on niitä lyhenteitä. Niin kuin noissa tienvarsikyltäisi, jos ihmettelet, että kun siellä on Övre ja Neetre. Niin Ö on Östra, eli itäinen. V on Västra, läntinen. N on Norra, pohjoinen. Ja S on Södra, eli eteläinen. Mitä ne tarkoittaa, ne ja sitten övre on tota niinku ylempi ja neetre on alempi. Oi saatana, tämä kaatuu meille tämä koivupino kohta tuossa. Tuohon pitää ensitilassa kyllä pelastaa tuosta. Taisiko tuo yöllä ottaa tuosta kuoro? Tuo ei pysy pitkään, pysy nytkö lämpimät keliin. Piruko jätetty nuo pahimmolle ojan laijalle tuo pino. No kuitenkin. No nyt pitää tuossa kyseellä. Joo, että sitä ne tarkoittaa noissa tienvarsissa, tai niin kuin kääntyy näitä kyläteitä, niin sitä ne meinaa. Täälläkin on vielä puolta. Nämä vielä meidän tähän sammuun. Ei se tuossa kartassa näe, kun ne on eri tuota mehtä yhtiön puita. Täällä on vähän perruttaa tuonne. Tää perruttaa ensin tuon auto ja justiinsa tuli tuossa. Se on mutkassa vielä tuo tämä tie, niin tuota. Voi kauhean, kun sehän käyty tiukka. Ei tämä onnistunut alakukkaan. Ei tämä onnistunut alakukkaan tämä homma. Käänty liian tiukasti. No joo, pyöräytetään me tässä laanilla ympäri, kun tässä oli tämmönen. Toivottavasti
kestää tuossa tukkeen, jotta sorraa ajettu tuu. Missä oli se liikennemerkki tuolla toisella puolella? Eikö se on vielä nunkaan? Kestääköhän tämä kenttä? Kato muuten, on tämä mennä tuon kärryn tuolle linkkuun. Kestäähän tämä. Nyt on se sitä kääntä. Toivottavasti, että ei oo. Keula ei se mitään. Siihen tulokseen minä tulin, että minä perruun. Siihen tulokseen minä tulin, joo. Miten se tuo keräsi tuon peilin nyt mun mahdoton pölyä tuolta, kun minä tuota edellistä kuormaa olin menossa hakemaan, niin minä pysähdyn tuon ihan vartavasti pesemään peilit ja tuulilasin pois. Minä tiedän mitä se oikein puhaltaa tämä aalto, kun se tuuli. Eikö tämä on näin leveä tämä kytyhiä, minä tuon nyt noin reon. Niin, se tulee semmonen ihme kalava tuohon. Tuulilassi, että vuottaako tässä joku lämmityslaitteen kenno, mikä se on? No just se semmoista niinkö lämppärin kenno vuotas. Teillä aukista tuo vänkärin puolen ikkuna. Ei tyhjää heijastettu. Näkeekö sitä valoilla vai ilman? Kummin sitä näkyy. No, sehän lähti menemään mutkaisesti. Kylläpä siitä saa vähän niinku rauhoittumaan. Se on jännä tämä peruutushomma kyllä. Mitä enempi on tilaa, niin sen huonommin se on. Totta se on, kun se tuo kaasu tahtoo herkästi olla liian tuota lähellä lattia. Onhan tässä, menneehän se perrutta isolla kaasulla. Monesti käytettää tämmöisessä valtatien perrutuksessa, niin useammin eessä kuin mitä ahtossa paikassa perruttaisi. Joskus, ei tietenkään aina. No vasta lanattu tämä tie, karettus. Varmaan alkuviikosta minä luulen, että on lanattu. No, elämä nyt sen sitten taas menemään. Ojaahan pää. Nyt se menee toisella. Lähtö. Elää me. Miten sinun yhtäkkiä pomppaa vaikka? Päissään katson peruuttanut, kun noin leveä tie on. Joku kyläeijä, vaan saapi kyläeijä itse tulla peruuttamaan sillä Toyota Corollalla ja joku muuli perässä siinä, niin mennäänkö näinkään pitkä käyttämättä eteenpäin. Sehän on tämä peruutushomma, niin tämähän se pitäisi tuota tieten, jos tästä niin puu ajoa tai yleensäkin isolla autolla ajassa, niin
Se kuulostaa tuota monesta, että kun joutuu peruuttamaan. Joutuu sitä peruuttamaan korttia aijassakin, niin... Niin. Kyllä kannattaa joka alalle tulee, niin se tämä peruutushomma, niin se on, se voi sanoa, että se on ihan yhtä tärkeä kuin nosturin käyttö taitakin. Tätä nosturiakaan pysty käyttämään, jos ei et saa vehkeitä ympäri missä. Tien päässä näkötät keula mehtään päin. Siellähän se kenöitys näkyy. Kuinka tuohon uskaltaa, minä en mistä peton tietää minkäänlaa, niin tuo saattaa se vielä jämäkkä tietenkin olla. Minä olen laita, mutta tuota, ei varmaan hirveätä kestä rettuttaa ja rynkyttää tuota pinnat. Eipä mennä sinne vielä laittaa, no eipä ajetaan ohi ensin ja katsotaan sitten mihin kohtaan se tuota. Sijoitetaan nämä vehket. Tämä melkein ajia sillä, että ei ainakaan auto ole tuossa pinon kohdalla. Että se tuota, jos se sattuu, että se... Kuinka tämä oli pitkä tämä pino? On se tuossa maapenkan päällä se on, mutta tuota... Kyllähän sieltä kun ne nuo lumeet lähtee alta pois, niin minä luulin, että se... Mitenhän se numeropuuhomman kanssa sitten? Eikä te tuosta keskeltä ottaa. Pakko se on syyä matalemmaksi tuo pinna. En minä usko, että se siitä lähtee mihinkään. Se tuota. No, jaa se liikkuu mulla eteenpäin tämä auto, että miksi se pakki haluaa mennä päin. Kovin laita on sen näköinen, että ei kestä tuota... Aivan tuohon äärelle ajaa. On sille vissiin jotta puita tuolla alla, mitä tämä on. Mitä on luulettu tämä on. Mene on kelekassa tätä pinta. Otetaanpa siitä, että tuo korkein kohta jätetään tuonne kärryn kohdalle. Pannaan lääkyttimet päälle. Semmonen. Minäpä lähden kokeilemaan, että miten sinne äijän käy. Ja mä oon kahtomassa tien. Joo, siinä on vähän niinkö väärin, on pohja puhtaan. Otetaan mä kuvaus. Kuvatus siitä. Kestääköhän tämä olla nää reunassa tämä A? No, eikä se pitää ajaa kauemmas, jos ei kestä. Täältähän tuo kyllä tuntuu kovalta. Hyi kaikkea komina.
Vino rahaa, niin ei tarvitsisi tuota... Henkilö on vaan ajaa. Joo, me leikolla olen se painunut tulla. Joo, ei tämä oikein. Sillä on jämäkältä vaikuta tämä pino. Saa sitä hyvinkin varoin nostaa. Pannaan kuitenkin kamera päälle. Saisi tämän korkeimman hatun tästä pois, niin sittenhän se ei enää niin ole vaarallinen. Ja se aivan heiluu tuonne pohjaan myöten tämä pino. Vähän niinkö semmosia, mitkä lähtee tuota kevveitä tuosta irti, että ne ei tarvi repiä. Sitten ne kyllä saa varmaan, en sano, että varmaan, mutta tuota, saattaa tehdä jonkun elleskapin. No melko vinossa on. Onko kouranleumat miten on? Pitää saada tuota... leuvat suoraksi, että sukeltaa. Se tuosta ylhäällä niin nosturikopi nosti ylös, niin näki, että kuin se on kallella. Tekkä tuli melkein 45 astetta tuosta päältä kallella. Havuja ajan tosiaan tämä sitten tuohon. Olisin käynyt vielä tuota hakkeen, mutta pitää tämä pelastaa tämä. Koivupinoko se vielä on täällä pystyssä. Kuvaa niin paljon valehteli. Tai ei niinkään näytä todellisuutta tuossa, että kuin se on.
Ja saa pistää melko paljon taitolla vettä itteenpäin, ennen kuin se kaaran leuvat on niinkö menossa puje alle. Nostetaan vähän tukijalaa kattaa se lenksutta. Sehän saattaa tässä, kun useampi auto ajaa tuota ohi tästä, niin sehän saattaa jo sen takia kaatua tämä. Varsinkin nyt, jos on tuo maa vielä tuossa, niin se tuntuu olevan semmoista, että varmaan niin joustaa. Kuluukoo tieto pinahalle asti, jos tästä ajaa autoa on. Tiekin tuntuu keränneen pehmyyn. Annava tyviä eteenpäin pääsee. Pinnoa ei tohi kolokata, se on niinku ihan varma asia. Tässä ei niin paljon ole liikennettä, että tarvii sitä hiastuspuuta, mitä on spekuloitu tuota edellisillä videoilla. Aijaa, niin kaaheita vahtia. Eihän siihen mitään puuta oikeasti tohillaan, että vähän vitsillä sinne kirjoitin heille vastaukset. Mutta laittaa aina kourallisen tuon viereen puita ja odottaa, että tekee puoli nippua rauhassa. Sitten kun siihen on autoja kertynyt, niin nostaa sen kourallisen kyytiin ja päästään jonot ohi ja taas nostaa uuden kourallisen siihen. Pannee vähän stopiksi siihen. Eikä se kun muistas vaan touhuta, niin varoituskolomiota, että laittaa sillä vähän tuo, että siitä ei niinkö pysty lujasti ajamaan ohi. Kahta etuja takapuolelle. Tuonne sekka se varmaan kaikki turvallisin on niin kaikkien osalta, että ei satu mitään vahinkoja kellekään. Ei siihen mitään kehtu. Oikeasti puita alkaa laittaa. Ja varmaan se mitään touhuta, että ei tipu tuota. Tivut tuota kenenkään päälle puita. Ensisijaisesti kuitenkin niin se on meikäläisten vastuulla se, kun tehdään sitä kuormaa. Ei tosiaan nennä niitä puita, että se on sitten se on vaan se nopeushomma sitten siinä, että jos se sattuu, että se sattuu joku vahinko ja siihen henkilöä auto vuottaa 1000 ja sattaa siihen justiinsa sillä hetkellä, niin kohan elää tipahassa. Sillä se siirtyy tuota autoilijan vastuullekin se touhu.
näin minä ainakin oletan ja ynnäilen sen, niin vaan ollaan järeillä. Painavia on, tai minä kyllä olen hirveästi jos painellut niitä tuonne kyytiin. Nostellut vaan. Semmonen sepä siitä nyt vähän niin selkesi ja ratkesi jo tämä tilanne.